time. Yeah, hey, music interview corner-ista, Tänään Children of Bodom -bändin kanssa. Hei Jaska. Terve, terve. Mitäs kuuluu? Oikein hyvä. On kiertue lähtenyt hyvin käyntiin ja ollut todella hyvät yleisöt ja kyllä kovasti nautin, että ollaan taas täällä kiertueella täällä Euroopassa. Ihana. Ja teidän uuden levyn nimi on Halo of Blood. Miten tämän nimin idea syntyi? No oikeastaan sun pitää kysyä Aleksilta, että hän tämän idean keksi. Okay. Mutta se on hyvä nimi. Ja se on sisti nimi. Joo, kyllä. Onko tämä levy olennaisesti erilainen kuin aiemmat albumit? No ehkä, jos vertaa vaikka edellisen levy, niin on tämä hiukan erilainen ja sitten meillä on kuitenkin yksi nopein biisi tuolla levyllä ja sitten on meidän koko historian hitain biisi tuolla levyllä, että siinä mielessä on vähän erilainen. Ja tämä on myös ehkä kysymys Aleksille, mutta ehkä se voit auttaa myös Children of Bodom -bändin sanoituksissa. Aiheita ovat aina kuin kuolema tai väkivalta tai aggressiivisuus tai tuska. Ja mikä on sen lehtä? Mikä on sen lehtä? Tämän aiheitan lehtä? Mistä se tuli? Kai luulen, että tästä niin kuin Aleksin yleisestä ahdistuksesta ja ongelmista ja kaikesta tällaisesta hän Aleksi yleensä saa inspiraation noihin sanotuksiin. Tosi jännä. Ja olette kiertäneet maailmaa ympäri yhdessä. Mitkä olivat parhaat hetket tänä aikana? No, meillä on ollut tosi monia parhaita hetkiä. Jos näin voi sanoa, meillä on hienoja hetkiä ollut, kun me ollaan oltu ensimmäistä kertaa Japanissa ja meillä on oikeastaan aina hienoa, kun me ollaan Japanissa kiertämässä tai meillä on pitkä kierto Euroopassa ja päästään tosi moniin kaupunkeihin ja tulee uusia maita, missä ei ole koskaan soitettu, niin se on aina hienoa ja pääsee matkustamaan. Vuosi sitten me oltiin Intiassa muun muassa ensimmäisen kerran ja nähdään paljon maailmaa ja se on tietenkin mun mielestä ihan tosi mukava juttu. Ja miltä tuntuu olla kiertueella yhdessä niin monta vuotta? No, on se välillä vähän hankalaa, mutta onneksi meillä on semmoisia breikkejä, että pääsee kotiin ja jokainen saa mennä omien kavereiden ja perheidensä luokse ja ettei tarvii muutaman parin kuukauden nähdä ollenkaan ja sitten taas mennään. Kyllä sitä jotenkin vaan oppii. Ja oppinut tuntemaan bändikaverit niin hyvin, että tietää, että mitä ei kannata sanoa ja mitä voi sanoa ja millä tavalla pitää sanoa. Ja pitää olla. Sosiaalisia taitoja tarvitaan. Ja mistä pidet kussakin bändikaverissa ja mistä et pidä? No mä kaikkia tietenkin kunnioitan sen takia, että ne on tosi hyviä soittamaan ja sitten me ollaan kuitenkin kavereita kaikki, että sitten meillä on myös niin kuin vähän ongelmia sitten välillä tulee, kun on joku vaikka luonteen piirre, että joku on vähän äkkipikainen tai joku on vähän itsepäinen tai sitten jotenkin jotain tämmöisiä juttuja, niin, mutta en mä usko, että niitä voi kukaan välttää mitenkään. Että pitää yrittää olla joustava. Hyvä. Pitää tehdä kompromisseja paljon. Ja tietenkin. No joo, siinä se nyt tuli. Ja mistä teidän bändin nimi tulee? Ei, anteeksi, te oli vitsi. Ja mä tiedän, että se on hölmö kysymys. Te teette kuluisin laulujen kovereita ja te teette myös Britney Spears' Oops, I Did It Again -biisin coveri. Miksi? No se oli vähän sellainen, että kun me yritetään aina tehdä jotain semmoista hassua, mikä jotain tosi erilaista niissä kovereissa, että se olisi meille mielenkiintoista, mutta sitten taas meillä on vähän semmoinen myöskin, että me vähän yritän vähän kepillä särkeä jäätä. Et
tavallaan pitää vähän yrittää ärsyttää noita omia kuuntelijoita, että ei saa olla liian vakava. Siellä tietenkin, kun me tehtiin se Britney Spearsia, niin me yritettiin vähän sillä vähän shokerata ihmisiä, että voiko metallibändi tehdä tämmöisen, niin mä luulen, että se oli vähän semmoinen, että se jakoi ihmisten mielipiteitä aika paljon, että oli jotkut otti vähän liian tosissaan ja sitten niin kuin me ajateltiin, että se pitäisi ottaa silleen vähän vitsinä, niin kyllä sitten moni sen tajus, että se on tavallaan vitsinä me tehtiin se, että mutta jotkut otti sen vähän liian tosissaan. Ja saitko ananastainen tuolla? Ei tullut ananasta. Mä olen pahoillani. Saksa on paskamaa joskus. Joo, niin joo. Siltä on se kyllä. Paljon kiitoksia, Jaska. Kiitoksia paljon. Ja oikein hyvä konserttimatka. Joo, kiitoksia paljon. Ja moi Music Interview Connerista.